Moi, mun nimi on Mariella Sarkima ja tänään Sokoksen ja Emotionin kauneuskoulussa käydään läpi yhtä tämän kevään näyttävimmistä kauneustrendeistä. Puhutaan nimittäin liukuvärjäyksestä ja tänään tehdäänkin aika makea liukuvärimanikyyri. Mä valkkasin meidän tämän päivän manikyyrisävyiksi tämmösiä raikkaita kesäisiä värejä. Hehkuvaa hiekkabeigeä, sit kirkasta turkoosia ja sinne välimaastoon vielä ihanaa kimaltelevaa vaaleansinistä. Ensimmäinen vaihe tässä liukuvärilakkauksessa on se, että levitetään koko kynnelle hiekan värinen kynsilakka. Saa olla ihan kunnon kerros, mielellään niin, että parilla kolmella vedolla saisi sen siihen kynnen pintaan. Jotta tästä lakkapinnasta saa mahdollisimman intensiivisen, niin kannattaa ehdottomasti laittaa kaksi kerrosta. Seuraava vaihe on tässä liukuvärjäyslakkauksessa, tämä toinen väri. Nyt mä valitsin tämmöisen upean syvän turkoosin. Tätä levitetään nyt noin tuosta kynnen puolesta välistä sinne kärkeen. Ja ei tarvii välttämättä olla kaikissa kynsissä saman verran, vaan kun tehdään tämmöistä liukuvärjäystä, niin se saa olla tämmöinen vähän taiteellinen. Kannattaa odottaa aina semmoinen 2-3 minuuttia vähintään noiden lakkakerrosten välissä, niin se saa rauhassa sitten kuivua eikä jää tahmaseksi. Seuraavaksi mä liuuttelen tämmöistä kimaltavaa vaalean sinistä tähän välimaastoon. Eli näin me saadaan aikaan tää liuku ja nyt sitten saa tosiaan käyttää vähän omaa taiteellista silmää siihen, kuinka pitkän liun siihen kynnen pintaan tekee. Mä teen tämän välilakkauksen ikään kuin tällä tavalla poikittain. Eli oikeastaan tässä on itse asiassa ihan hyväkin, jos se turkoosi ei ole ihan täysin kuiva, koska silloin se lähtee vähän liikkumaan tämän kimalen lakan alla. Viimeinen vaihe tässä liukuvärin manikyyrissä on kirkas päällilakkaus. Tämä on itse asiassa tosi tärkeä vaihe sen takia, että tällä saadaan se pinta tasaiseksi. Eli vaikka siellä on se äsken tehty vähän röpelöinen kimallen lakkaus, joka yhdistää ton beigen ja sitten turkoosin, niin nyt kun siihen tulee kirkas päällilakkaus, niin kynnen pinnasta tulee tasainen ja todella kiiltävä.